Sano kun kuvaat. Mä sanoin, että sano kun... No. Tervetuloa jälleen kerran oikein mahtavan rakennusvideon pariin. Tai tuotantokautemme toisen jakson pariin. Vittaan fliinaudu diitiä. Suomen kieli. Joo. Vittaa sä naurat setti. Okei, ihan sama. Kamera ujous. No joo, vi får den här bort Bobby. Joo, no niin hiljaa. Va? Eikö seuraavaksi? Lähteekö ovi seuraavaksi? Minnes laitetaan? Vai hajoaks koko höskä? Se varmaan kohta hajoaa. Nyt on ovi irti. Sitten vaan kaikki loput vielä. Sä teit jotain tyhmiä työjuttuja. Mistä mä en tykännyt. En tykännyt Eiku niin, se on itse sun oma. Siis se on vähän niinku melkein ok. Niin, se on vähän niinku sun, kun se on mun. No, tää. No se ei oo sun. Mitä? Okei, on se sun. Pätki vähän. Sitä minä. Joo. Ai niin, ja sit noi oven, no anyway, kaikki oven jutut. On niin, listat jo. Lähtee niin paljon tavaraa heti ensi kerralla, että päästään jo tunkkaan tai siirtää se tohon. Meidän pitää purkaa taka-akseliksi toi ihan murusiksi, kun sulla on nyt vapari. Ja vapareitten perät, fetarit, kaikki muut, niin ne ei ole kestäviä, niin meidän pitää niitäkin vähän muokata. Me ostettiin tähän... Puhu kovempaa. Me ostimme, tähän on kyse... Ei! Me ostettiin tähän silloin, kun me löydettiin noi helmat, tai me todettiin, että noi helmat on aika huonokuntoiset, niin mä laitoin Supra-klubiin, että mistä noit sais tilattua. Sitten joku laittoi, että sillä on helmat. Tehtiin niistä kaupat. Ne oli 4 hunttia molemmat. Tässä meillä on 2 itset GE-VVT-moottorin kansi. No, tää on pakopuoli, tää on niin mielenkiintoinen. Tässä kun katsotaan, niin tästä sai aika hyvän näköiset. No. On vimpan päällä. Vittu, huhhuh. Joo. Tuntuu erittäin epäluonnolliselta puhua vain suomea. Joo. Joo, tänään me teken se rengasteline till segelbåten. Ja sit me... Mitäs sulla on päällä? Ai, noin päällä teet? Mun tyttöystävä lyömään vapaa ja lauttakaan. Tässä on todella hieno rengashyllyn prototyyppi. Sen ei pitänyt olla prototyyppi, mutta mä huomasin, että tää on ehkä vähän tämmönen niinku... Bendi. No tää on vähän tämmönen, mutta tehdään nyt alkuun tähän, että saadaan... Mut eli noin kaikki pitäis mahtua tohon? Ei, kaikki ei tuu mahtumaan, mutta... Mahutta. Osa noista mahtuu tohon, mikä on tärkeintä. Meillä tulee tohon sit tulee vähän lisää hyllyä, niin saadaan Supran osia taas sitten sinne. Joo, nythän sä näet. En näe, ota. No et näkään. Noin. No tässä. Onko se vaan ku... Sulla on tässä niinku 4 reunaa. No niin, sit mä olisin tehnyt oikein. Juu. No niin, hyvä. Mä en vaan uskaltanut Okei. väkisin sitä vetää. Niin sä painat sen meisselin siihen sisään. Se oli niin tyhmä juttu. Joo. Se menee vähän enempi sisään. Enempi sisään. Joo. Eikä... Mä oon mechanic. What is your gender? I'm a mechanic.
Ootko nähnyt sen? Olen. Juu, no hyvä. Noin, nyt meillä ei enää paljon. Hei, wow. Mä näytän vähän, jos sä oot purkamassa omaa Supraa, tuskin. Tai no ehkä oot. Niin tämmöset oli tuolla alla. Niin otin ne irti. Mulla on hieno selitys, missä ne on. Ja silloin kun mä ostin tän, niin tässä ei ollut siis mitään. Niin tää oli yli toka asia, mitä mä ostin koko autoon. Ja kans tän tässä. Niin tuli, no nyt se näyttää aivan järkyttävältä, mutta olisi siistimmät silleen, että tää ei oo ihan tyhjä tässä keskellä. Ja oli hitusen kuumottava miettiä, että mä en ikinä ollut tehnyt mitään autoille. Ja mun piti poraa tohon reijät niinku puskuriin. Sä huomaat, siellä on, jos kokeilet kädellä sinne etupuskurin lipan alle, niin sä huomaat, että siellä on 10 millin 10 millin siellä on niinku Joo. mutteri. Okei. Koska tossa sun lipassa on nyt niinku semmonen, siellä on kierre. Sä et nyt yhtään keskity siihen, mitä mä sanon. En. Joo. Oi, otas kirkas. Haluatko kertoa, mitä me nyt tehdään? Joo. Nyt me tehdään silleen, että me siirretään Supra tähän parven alle. Ja ostetaan se pukeille, niin me päästään purkaan sitä, koska tommonen matala auto on aika hanurista purkaa lattialla. Ja nyt joku saattaa miettiä, että Osmo, teillä on tosi hieno autonosturi, niin miksi te ette pura sitä siinä? Niin tää on tosi hieno, mutta on myös tosi paska. Toi on itse asiassa ihan uskomaton. Ei liikkunut mitään, kun sä teit noin. No kyllä se kuule liikkuu, kun se nostaa auton päälle. Siis Nissaninkin kun nostaa ne tolpat, no ne menee vähän Niin ne menee silleen... stanky-leg. Juu. Me todettiin, oottakas, meikä soi uudet kasetit. Oota. Joo, käydä kattoo. Meikä Eihän soi... mä edes kuule mit... Okei. Eiks toi oo uusi nyt? Joo, toi oli uusi. Mä ostin tänään 2 C-kasettia. Mut et sä ostat koko höskän? Juu, se oli 20. Mulla on mennyt nyt kasettisoittimiin kohta 100. Ne aina hajoo. Mä luukutan liian kovaa ja sit ne hajoo. Joo, me tossa mietittiin, että mitä me tehdään. Me ei voida nyt joka viikko laittaa yhtä videoa, missä lukee, että puretaan Supra. Jee. Niin päätettiin, että me otetaan se nyt tähän parven alle. Nyt on sellainen Osmon rage baiting video. Joo. Tosi vitun. 1 vapaapäivä kerran viikossa ja sit tullaan tänne. Mut joo, napataan Supra tähän, tunkataan se ylös. Me tehdään muuten nyt silleen, että laitetaan se heti lankkujen päälle. Kun se vedetään tähän, niin se on helpompi. Ei, mut eihän tossa oo, kun tossa ei oo niitä helmalevikkeitä, niin miksi se pitää... Mitä? Miksi se pitäis... miksi se pitäis laittaa... Mä mietin vaan sit etupäätä, koska se etupuskuri on ihan hanurista. Mut kun senhän pystyy nyt tunkata tuosta sivusta, koska siinä ei ole niitä helmalevikkeitä. Ja voit runkata sivusta rupea siinä. Joo, mä siirrän ton mun jiitsetan. Me voidaan nyt leveillä, meillä on kaksi. Meillä on 2 jiitsetan. Joo. Okei, toi oli itse aika Toi oli itse asiassa aika hyvä. saat pisteen. Se oli niinku Nissanin paska työntää tohon. Miksi sä oot aina niin ilkeä sille? No ei tää Se kyllä on mikään niin hyväkään silleen- auto ole. Se on niin silleen, tiedätkö tälleen. Joo. Me nyt, laitas tänne alle vähän valoa, kiitos. Vielä vähän. Tossa. Noin. Koska tässä autossa on ihan uskomaton määrä asioita. Asiaita, Osmo. Woo! Tässä on tosi paljon asioita, joita mä oon joutunut jo korjaamaan. Kato, nyt tuli errori. No, Adrian on ratkes housut. Niin se on mun. Tää. Sä et tiedä semmosista ongelmista. Sä et- No niin. Kato, nyt se on ihan vinossa sun autossa. Bling! Error! Hätä. Vad är det här? Har vi error på värmemanicken? Joo, saatiin siirrettyä se nyt tähän alle.
Ja Kaikki tämä vaan sen takia, että etupuskuria ei saa fiksusti irti. no kyllä se nyt muutenkin siihen siirretään. No joo, mutta... Se on aika sepä. Ei! Jop. Nyt ne vissiin... Eihän tässä kuule yhtään mitään, kun meillä ei ole mikkejä tällä hetkellä. Ei niin. Mut sano vaan. Oot sä ottaa noin suluvalot tuolta irti? Ei kun se liit... Mitä? Et. No siellä on. Okei. Mä oon lämpeä tälle musiikille. Juu, tää on hyvää tavaraa. Tai no en sittenkään tiedä. Kato, No niin, mitä sä nyt teet? Japski on nyt kyllä vähän... Kato. Tää on... Huono lopetus. Siinä on reikä. Mitä? Raasta reikä. Mitä sun jätetty tolleen? Täällä on massatuotettuja Ei osia. mutta tosta puuttuu. Mä en näe mitään. Ota paskuri pois. Ota paskuri pois. Ota paskuri pois. Ota pois. Hei. Noiden auto on ruostuvan muokaisesta. Kato sitä. Ota. Se on silleen Niin on. Siinä on laitettu ne reijät varmaan. Tosi hienosti. Mä en oo mikään kuitumestari, mutta kyllä se alkoi Adena 2009. Ei, niin, koska mä avasin sitä silloin. Niin, kato, todiste siitä, että mä avan. No meidän pitää saada väliä tonne väliin. Näkyykö se sit tuolta edestä? Se riippuu miten se jättää. Voidaan me kyllä periaatteessa laittaa sille vaikka joku toisenlainen kennokin, että se on niinku... Mä haluaisin, että se näkyisi siellä. No, se on vähän niinku sen pointti. Mä oon tosi usein tekee mieli vastaan näsäviisaasti, mutta mä muistan, että sä et ehkä tiedä ihan yhtä paljon näistä kuin minä. Sitten mä vastaakaan niin näsäviisaasti. Mutta se kiva. Mitä? Mä en mieti tolleen. Joo, ei mä tiedä. Nyt pitäis saada varmaan tää kärpäle tästä. Hei, miten on, kun mulla ei ole pohjamuovia. Joo. Ja sehän tekee sen, että mun moottori on paskanen aina. Voiko No siihen, joo ja ei, mut joo. voiko siihen keksiä jotain? Voi. Voit sä keksiä siihen jotain? Voin. Kiitos. Mä voidaan tässä nyt vaikka pellistä semmonen. Eikö se pitäisi olla jotain tosi kevyttä? Kyllä löytyy sitten kevyitäkin täältä. Okei. Okay. No alumiini. Niin. Mä menisin sanoa, mutta mä en uskaltanut, koska mä en tiedä niistä mitään. Mä halusin semmosen joskus vuosia sitten, mutta mulla ei ollut ketään, joka tekisi mulle. Semmonen muutenkin, jos teillä on auto, mikä on tosi matala, niin suosittelen kyllä lämpimästi, että tekee ihan metallista sinne kehikon. Mä tein joskus aiempaan S-koriseen Nissaniin, se oli semmonen, kun tuli öljypohja niin matalalle, että mä tein sinne semmosen kehikon ja sitten siihen semmosen suojan, että jos ajat jonkun töyssyn TMS päälle, niin sit se vähän niinku liukus siitä yli. Säästää sitä autoa. Joo, me ollaan taas tässä auton kimpussa. On mennyt varmaan pari viikkoa ehkä siitä, kun mä otin täällä viimeksi. 3, en mä tiedä. Nyt me otetaan tällä hetkellä nesteitä pois autosta. Mitäkään muuta, sit kun se on tehty, me voidaan purkaa vähän lisää. Tänään koitetaan irrottaa putkistoa ja kaikkea tommoista kivaa, niin sitten me päästään taas sit ottaa. Putkistoa? No. Tiedätkö, sit me saadaan En. pakosarjan. Et tiedäkään. Otetaan putkisto irti, me saadaan sarjat irti ja homma rokkaa. Me halutaan purkaa tätä mahdollisimman paljon, että me löydetään kaikki mahdollinen ruoste, mikä tuolla autossa on. Useimmiten, jos on yksi paikka, niin varmasti löytyy myös toinen. Niin nyt otetaan nesteet vekka, sitten kun meillä on ne pois, niin me voidaan taas jatkaa purkamista, syylärit ja kaikki tämmöiset, ja sitten se on tosi nopeasti purettu. Paljonkaan kelloa? Onko sulla kelloa? Öö, 9. Joo. Mä veikkaan, että meillä on aika paljon, 10:30 mennessä meillä on aika paljon purettu. Meidän pitää vielä siirtää noin renkaat tosta pois, että me saadaan hylly siihen kaikille Supra-osille. Tarvitaan itse asiassa lisää hyllyjä, mutta alennusmyynti ei ollut alkanut vielä, me oltiin vähän liian nopeita. Niin joo, me puretaan nyt tästä kaikkea ja sitten me kohta palataan taas tähän näin. Peace out. Joo, meillä on täällä vielä yksi pultti. Nämä kaikki muut on lähtenyt sillä auki, että me ollaan vaan pidetty kiinni ja väännetty. Mutta tää viimeinenhän ei tietenkään tule. No mitä me silloin tehdään? Koska pyörii. Joo, koska se pyörii koko paska. Niin nyt koko roska siis, eikä paska. Kuma sana.
Miten sä sanoit? Niin me voidaan tehdä tästä meidän moniurahihnasta tämmönen hauska työkalu. Eli me otetaan lenkkiavain, vedetään se tosta tolleen niinku 2 kerran läpi. Sitten me voidaan puettaa se tänne. Tää näyttää ehkä vähän hazardilta alkuun. Mut sit kun me saadaan se... No. Hyvin menee. Joo. Ja sit puetaan se tonne. Soitetaan tätä jotain tosi kivaa musiikkia. Teet sä semmosia, että niinku linnut laulaa ja aurinko paistaa. Noin. Sit mä teen sen, että me vetäis tohon aika napakaksi. Hei, mutta on vähän sama kuin se... Työkalu, mikä tähän pitäis olla. Mä ajattelin se, millä sä avaat sen öljysuorittimen. Joo, nyt meidän pitää kääntää tätä toisinpäin. Joo, siis samanlainen idea. Meidän pitäis vaan saada tää niinku noin. Tää pitäis saada hemmetin tiukkaan tonne. Ja mehän ei siis laiteta tuota samaa moniurahihnaa paikalle. Ei. No perkele. Toimiiko? Joo. Mä en kyllä tommosta käyttänyt, kun mä otin plekti irti. Okei. Mä vaan otin sen irti. No, sä ootkin kova jätkä. Mä oon vähän kovempi. Tää perkelee. No. Ei. Niin. No, nyt ne on kaikki irti. Nyt me voidaan ottaa tää meidän hieno työkaluviritelmä täältä vekka, jos se lähtee jossain kohtaa. Hoplaa. Joo, tää on aika hanurista ja mehän sen takia otetaan nää nyt vekka, koska A, me halutaan aika paljon purkaa tätä ja B, meillä ei tule tätä alkuperäistä flektiä enää käyttöön. Joten Mikä siihen tulee? meillä tulee sähköinen. Joku sanoi mulle joskus, että sähköinen ei ole niin hyvä. No sen takia, koska ne ei osaa semmoista asentaa. Okei. Jos Mä tämmöset... osaan. Mitä? Mä osaan. Joo. Jos. Kannattaa aina miettiä silleen, että jos sä rakennat tehokasta autoa ja sulla on johonkin vaikka tietty ratkaisu, tietty ahdinvalinta, tietty polttoainepumppuvalinta, tietty flektivalinta, tietty jäähytysjärjestelmävalinta, ja joku sanoo sulle, että joku tietty asia toimii paremmin, niin kannattaa useimmiten ensimmäiseksi kysyä, että onko tämä kyseinen henkilö edes kokeillut tätä tekniikkaa. Ja B, asia, mikä on mun mielestä tosi hyvä, on se, että sä voit ottaa tosi paljon mallia F1-autoista, ralliautoista. Niin F1-autoista ja rallimaailmasta kannattaa ottaa aika paljon mallia, koska siellä käytetään tosi kehittynyttä moottoritekniikkaa, joten sieltä oppii aika paljon kaikkea. Nyt tää on irti. Eikö se ole hieno? Mä oon maalannut. Tähän pitäisi olla sellainen työkalu, mikä tulee tähän vastaan. Se on aika helppo tehdä. En mä semmoista. Joo, mut nyt meillä on tää tästä irti. Onpa orvon näköinen. Katsot, mielenkiintoista, siinä tulee pinnapultit. Nytten toi on tuolta irti, me voidaan Mitä me ollaan tehty nyt? Me ollaan vähän purettu tätä. No, ai älä. Ollaan joo. Ihan oikeesti ollaan purettu. Mitä muuta me ollaan tässä tekemässä? Eikö se ole hieno tai pakosarja? Pakosarjat. Pakosarjat. Nyt 2. Eikö ne ole tosi hienot? Joo. Jos joku haluu tollaset, en todellakaan tiedä miksi, mutta jos joku haluu tollaset, niin ne saa nyt siitä ostettua fiksusti. Mä toivon, että tää musiikki ei kuulu niin hyvin tänne. Ei se kuulu. Tää ei nyt oikein halua kuule kiertää. Sitten me voidaan periaatteessa ottaa kyllä vesipumppukin. Sitä ei tarvi, mutta no toi letku tuolta pitää saada irti. Mikä se on? Mä voin näyttää sulle. Se on se, onko se syläin se alempi puki? Skyrys, on se semmonen skyrys. Me tehdään silleen, että mä menen tänne. Mä avaan. Ai älä Mitä me tehdään nyt? irrotetaan tää Nyt letku. me ei nähdä. No ette näkään. Apua. Kuva ylhäältä. No voi. Totta. Noin. Ja nytten täälläkin on todennäköisesti vähän jäähytinnestettä. Otetaan tää meidän sekamelska koktaili. Joo, ja sitten tehdään näin. Varovasti toi irti. Sieltä tulee vähän vettä. Joo, ja sitten me saadaan kato kivasti toi tuolta irti. Elikkä. Kato, näin. Ja Hei, mä annan sulle valo tässä. kiitos.
Nämäkin klemmarit on ihan kivat, mutta ne ei sit... No No joo. toimii ehkä joskus. Tää me tullaan käyttämään uusiksi. Eikö me voida sit nostaa periaatteessa jääri täältä pois? Jääri. Eikö se ole syyväri? Eikö se on jääri? Jäähäri on se neste. Jäähdytin nestettä. Jäähäri. Syyläri. Paisunta säilyy. Ei vitsi, pitää käydäkään tää kassu. Mä voin ottaa livenä Suvilahdessa, se on parempi. Siellä on kaikki klassikot. Joo. Aha. Sulla on se letkus pikku kovetus. Mun mielestä tässä ei pitäisi enää kuule olla mitään muuta kuin tämä tästä Vekka ja toi toinen. Useimmiten nää niin sanotut... Mikä se näyttää niin kärsineeltä? No se on aika kärsinyt. Se oli aika kärsinyt, kun mä siis ostin sen. Niin Ostit sen käytettynä? En. Okei. Mä laitoin heille viestiä, että mua ärsyttää. Joo, Mutta kyllä hän muakin vaan silleen, lol, ei voi mitään. Nishimoton jäähdyttimet on ollut ihan ok. Se on hieno. Se on, no niin, se on alumiini. Jotkut sanoo aina, että kiinalainen on ihan yhtä hyvä, mutta kyllä mä nyt uskon, että noissa kennoissa on jonkun sortin eroja. Kuuntelin, ettei mun kasettisoiti hajonnut. Se olisi ollut tosi paska. Kummat sulla on nyt? Mitä? Kasetteja? Soittimia. Toi taitaa olla 4. Ne ei ole hirveän pitkäikäisiä. Tai sitten se voi olla, että ne on kaikki tehty joskus 80-luvulla. Kasettiluvulla, joo. No kasettiluku on sekin. No niin, tehdään tästä tällä. Sä saat kyllä muokata tän videon. En mä jaksa. Se on sun työ. Ei oo. Ei mitään. Toi on hauska. Editoi pois. Mulla on nenä vähän tukossa, niin mä kuulostan P-kannulta. kompressorimersulta. Teepä se uudestaan. En. Niinku Suomen ruosteisimmat pultit, tää on ihan älytäntä. Ja det mytte purra. Eli korkattu kierre. No niin, sinne No meni. niin. Kaikki meni ihan. No niin, tosi kiva. No. Oho. Haluatko tietää, miksi tuossa on vieressä tommonen toinen? No itse asiassa tosta se olisi pitänyt kyllä tyhjentää. Mutta tässä on siis paikka jäähdytin nesteen lämpötilasensorille. Mihinkäs sä laitat kulta pieni tän ja sit sen korkin? Laatikkoon. Tämä on sepää pienä laatikkoon. Okei, haluatko sä antaa sen ne takas? En. Okei. Mä en nyt pysty. Ole hyvä. Tässä nyt osa. Olisi hyvä, jos se pysyisi nätti. Onpas se hieno. No. Onko se nyt hyvä tos? No ei ole, meidän pitää rakentaa se. Siellä on raatoja. Mitä? Siellä on raatoja. Raatoja? Niin. Niin no. Vähän niinku sinä. Just, vitun kiva taas. Yksi vapaa päivä vittu käydään vuodessa. Tosi täynnä kaikkea. Tää meidän konehuone. Me saadaan täältä tosi paljon kaikkea pois. Tää on tosi hyvää informaatiota tähän. Haluaisitko niin pitää ilmastoinnin? Mitä? Haluaisitko pitää ilmastoinnin? Mä haluan, että se toimisi. Vittu. Joo. Mutta kun se toimii, paitsi että ne vuotaa ne jotkut. Joo, se on hengenvaarallista ottaa irti ne linjat. Miksi? Siitä lähtee semmoista tosi myrkyllistä kaasua. No mut mehän joudutaan anyway tekemään. Niin joudutaankin. Niin. No seuraavaksi, mitä me tehdään seuraavaksi? Me voitais irrottaa vaikka laturi tosta. Okei. Tiedätkö mitä laturi tekee? Lataa. No se tuottaa energiaa. Itse asiassa voidaan ottaa tää hiinapyörän kiristin tästä melkein heti näillä näppäimillä. Which tune? Tosta me pitää saada toi koppa ja sen jälkeen me päästään pultteihin käsiin. Tulee läpinäkyvä koppa tähän, koska se on tosi kiva nähdä, kun nämä alkuperäiset hiinapyörät pyörii siinä. Alkuperäiset. Niin. Mä halutaan katsoa kuin alkuperäiset. Eikö mä näytä sitten mitään hienoa? Mä oon nähnyt joskus jotain kivoja värejä. Joo, ne on useimmiten säätyy nokkapyörä, mutta sä et semmosia tarvii, koska sun tehoalue koitetaan saada silleen tosi kivaksi, että se on alhaalta. Mutta
Värikkäät. Okei, voidaan laittaa värikkäät. Mä haen kynsilakkapulloja maalaan noin. Miten sä näet mitään? Mulla on silmät kato auki. Ei, mutta tuolla valo päällä. Meidän naamat näkyy noin 2,5 sekuntia. Se on varmaan ihan tarpeeksi. Joo. Se on 2,5 sekuntia liikaa. Osmo halusi nyt, että mä kuvaan, Joo. kun hän rakentaa hyllyä. Ei, kun sä saat tästä hyviä klippejä, kun me avataan tää. Sitä mä vaan mietin. Onks tää unboxing with Joo. Osmo? Tähänhän olisi tämmöisessä oman elämänsä virityspajassahan olisi totta kai paras, että olisi semmosia trukkihyllyjä, mutta niihin meillä ei resurssit nyt riitä, niin mä ajattelin, että me haettiin alennusmyynnistä näitä Tokmannin hyllyjä, mutta ei nää ollut alennuksessakaan. Eli vois sanoa, että me ostettiin kalliita hyllyjä. No niin, näytän nyt Hei, sitten. näissä on facelift nää pohjat. Mä oon näitä siis niin monta tänne ympäri hallia kasannut, ettei ympäri hyllyä kasannut. No näin. Ja nyt koska mä oon näitä tänne aika monta kasannut, niin tämähän on tosi helppo kasata tää hylly. Eli nyt otetaan aikaa. Kauan menee Osmolla rakentaa hylly. Joo. Mitä kello nyt on? Katsotaan. Eli mä laitan tuohon ajastimen kulkemaan. Pasuvik. No niin, minne me ollaan menossa? Olemme matkalla ABC lapsille kebabsille. Hallilla on niin kylmä, että mulla on siis pitkähihainen ja 2 humpparia päällä. Joo, meidän Osmo ei korjaa meidän lämmitintä. Joo, on meidän lämmitin siis leipoja. Sotki Red Bullit kaikki. Hieno sivikki. Vittu. Mä en laittanut sitä lukkoa. No niin, sivikki. Kiitän koska snärtti portteri. Häp. Mitä snärtti portteri? Haluatko kertoa meidän harrastuksesta? En kerro. Kerro. Se on salaisuus. Ja aina kun näkee Benedict Jammanit Sirius-kortti. No ei, kun mulla on muutenkin. Aina kun Niin. näkee T4 Porterin, niin sit pitää ottaa kuva meidän ryhmään. Pitää ottaa kun me tullaan. Mä oon laitanut tosi hyviä. Mä oon parempi kuin Osmo. Tää tuntuu tosi alkoholta. Mä oon liian lyhyt tällaiseen. Sä oot 1,40 m pitkä. Osmo on tämmönen kanta-asiakas Hesessä. Miten tätä käytetään? Ja boomeri. Si. No? Kun mä oon sateen pitkä, voit sä olla vähän lyhyempi. Nyt mä otan tomaatin pois ja salaatin pois. Ei. Okei. Tää on tosi hyvää kontsaa. Tää on tosi. Tästä lähtee kyllä 99% nyt roskiin. Mä oon niin iso, että mä tarviin 2 kelloa. Mä oon 2 eri aikavyöhykkeessä. Toi oli huono. Niin olikin. Sä oot kuulemma hauska muva. Nyt ei edes keksi mitään. Kuka sanoo, että mä oon hauska? No tää. Häh? No tää. Mikä? Sun on tuollakin. Meikä ottaa kahvin tosta kun lähdetään. Ei. Oota. Kofeiini tähän aikaan. Ei. Mä voidaan laittaa näiden jaksojen nimeksi Osmos Performance Vlogs. No tää. Ei huono. Meidän pitää muuten lopettaa se ajan ottaminen siihen hyllyn kasaukseen, kun ei lasketa. Kauan siinä on mennyt? Mitä meillä on kello? Ei, sulla on väärässä kello. Näkyykö Hei, tuntia 15 minuuttia jo. höpö. Mikko, ootko kotona? Pitäisikö meidän mennä takas hallille? Niin sä jatkat sun kaappia. Ei siinä ole kuin 1 hylly. Et sä voi tulla sieltä ulos. Kahvi tähän aikaan. Elämän eliksiiri. Ai karkkaa. Hieno takajääjää. Inte fyr. Ja. Hei, siitä ei fyran niitä.
Mina röda. Det var ditt hemma. Okei, ora kuva. No ei sit näe kuin vähän. Oliko se nyt hyvä? No, hienoja autoja. Ne on tosi hieno. Juu. 6. päivänä Jumala heräsi ja hän loi teille Transporter. 2,5 litrainen turboahdettu vitosmoottori isolla vaihdelaatikolla. Ja 6-vaihteen pakilla, vai miten vittu se menikään. Meillä on vielä hylly pystyttämättä. Kauan tässä on nyt mennyt. Katsotaanpas kelloa. Mä just aloitin. Milloin mä vartti yli aloitin ja nyt on 20 yli. Tuntia puoli. Ei kun... Nopeasti vaan. Minä aloitin 11 Nopeasti jälkeen sen hyllyn kasaamisen. Nyt et rupee mitään siellä kuule. Olen aika monta vuotta kasannut meinaa noit hyllyjä työkseni, että ei nyt ruveta yhtään. Ei ihme, että aika monta vuotta, kun siinä kestää noin kauan. Ei sun nyt pitänyt tolleen sanoa. Monta vuotta, kun sulla on täällä pari hyllyä, niin en yhtään. Nämä oli ennen paljon parempia, mutta nykyään nämä on vähän tämmösiä paskoja. Noin. Ja sitten. Mieti sit, kun me saadaan joku hyllysponsori ja sit mun ei tarvii enää tehdä töitä, kun mä voin vaan rakentaa hyllyjä. Okei. Kato, noniin. Kuka parhaiten nauraa, viimeksi nauraa. Kato. Saata. Se ei voi olla. Ei läheltä, kun katot kaukaa, ei kun tuu tänne. Tänne nyt tulet sieltä. Vielä pika pala, niin sit mä voin pysäyttää ton kellon. Kauan sun meni. Siis tää ei rupee yhtään, mä oon 35 vuotta näitä kuitenkin kohta rakentaa. Silloin markka-aikoina pystytettiin ekat hyllyt. Joo. 2000-luvun vaihteessa niin näistä yläpäistä tuli vähän tämmöiset huonot. Silloin markka-aikaa niin oli vähän erilaiset. Noin kato. Onko se siinä? No. No niin, ja sit katsotaan kelloa. 12.37. Niin, milloin mä aloitin? Ei 12. Niin. 11.37. Niin, mä aloitin 11.15. Niin, ja sä aloitit kello 10, eli tunti 37. Koita sabotoida mun menestystä tunti tässä 37. nyt. Osmo halus nyt näyttää teille, kun hän rakentaa hyllyä. Niin sen takia tässä on tämmönen hyllytuokio. Niin, eli se ei ole valmis edes vielä. On se. Älä nyt voi jumat suikka. Minä koitan elättää perhettä täällä ja sinä vaan vittu ole siihen saakeli, kun minä koitan tää hyllyä. Oi. Sä näytät vähän siltä, että sä oot vielä tekemässä jotain. En näytä. En näytä. Kato, portteri menee tuohon. ei toimi enää. Kannattaako tähän jättää se ilmastointi vai ei? No siis sehän on aika Tää on leija. tosi kuuma kesällä. Ihan varmasti. Tänne tukehtuu. Ei se tuolle nyt niin lämmin, kun se ei ole enää musta. Siis ilmastoinnin jättäminen, kaikki ottaa sen vaan pois sen takia, että se on race car. No niin, kun tästä ei tule race car. Joo. Tästä tulee hyvä. Sleigh car. Joo. Okei. Näyttää vähän huteralta. Vähän niin kuin sinä. Hiikeltä huteralta. Älä nyt kuule rupee sieltä. Ja sit otetaan tuosta. Noniin. Jokainen itseään kunnioittava hyllyrakentaja tietää, että tää on tärkeä vaihe koko prosessia. Nyt se on valmis. No niin, elikkä nyt katsotaan kelloa siis. Ei katsotas. Tappa se kello Eli nyt pois. 41, eli tuntia 41. Ei oo paha. 41. Tunti vartti oli se ruokatauko. Ei, sulla on. Onko sulla todisteita? On itse asiassa. Ei itse asiassa oo. On. Mistä mun on todisteita? No nimenomaan ei sulla oo. Joo, nyt meillä on hyvä hylly. Tästä voi niinku tolle, ei tää niinku. No kokeilla. Ota. Pätkiipä vähän toi kamera tossa pois. No nyt vähän. En oo. Joku pöllii mun sanat vielä. Niin, se ei oo dropannut vielä. Joo, ei viitti vielä. Tuli tosta vielä yksi vitun typerä juttu. No. Vitsin typerä juttu. Pidetään tää tälleen perheystävällisenä. Okei. Tami pyysi mua tänään tekemään riimin siitä, kun Mikko möi semmoisen yhden auton, mikä oli
Niillä on ollut tosi kauan ja sillä tuli hyvä auto vaihossa. Sitten mä kirjoitin riimiä, se oli niitten mielestä tosi hauska. No, kerro. En kerro. Eli sä kerroit ton ihan turhaan? Joo. No niin. Kato, kun nyt kaikki luulee, että mä droppaan musiikkia. Ja mä niinku teet sä hypettäis. En mä droppaakaan. Ei kun mä droppaan. Side business. Joo. Tässä on No niin, mitä mä nyt tiedetään? Läppä. Sä oot läppä. En oo. Ootpa sä hienosti kirjoittanut siihen. Kaasuläppä. Tosi hyvä. Ja tässä on itse asiassa, tohon tulee kaasuläppä 2. Noita liittimiä ei saa ristiä, ne tulee molemmat kaasuläpän lähisyyteen, joita me voidaan merkata tähän, että kaasuläppä kertaa 2. Tämmöisiä alipaineletkuja, millä me ei tehdä mitään. Tässä on itse asiassa aika monta lähtöä, mutta vain yksi niistä on käytössä, mikä on aika mielenkiintoista. Tosi mielenkiintoista. Joo. Tähän me laitetaan, että CAS, vaikka se ei CAS ole, mutta jotain sinne päin. Ja mitä tolle nyt tapahtuu? Se on virranjakaja Joo, no moottorissa. juu, mutta mitä sille tapahtuu? Se eliminoidaan. Ja mitä Me sitten? viedään se nurkan taakse ja hakataan se. Okei. Miksi se eliminoidaan? Siksi, koska meillä tulee turva-ahdin ja me ei haluta säätää sitä tommosella, toi on paska. Eli mitä tähän tulee? Vaihdetaan moottoriohjaus, otetaan toi virranjakajärjestelmä pois. Minkälainen se on? No siis sulla tulee puolet, jotka sitten lataa sitä energiaa. Ja Eli siis tota ei tarvii vaan yhtään ollenkaan? Ei. Eli siis se vaan menee pois ja mitä Toi ei on tule tilalle? 80-luvulta. Me eletään 2025 vuotta. Oot ihan varma? On. Mä luulin, että sä oot Osmo. Mä ajattelin just sanoa, että mä en aio sanoa sitä vitsiä, se on niin huono. Ja sitten tämmöiset ihmeelliset patentit, niin lähtee täältä Vekka. Mitä siellä on? Tässä on sulla ollut se sun imuputkilos, kiittää. Eikö se kuulu olla siinä toi juttu? Ei, tää ei oo alkuperäinen. Joku viisas Seppä on laittanut tonne tommosen hienon reikärautapalikan. Niin joo. On tosi hieno. Wow. Onpas hieno reikärautapalikka. Joo, meidän pitäisi saada kamera nyt jotenkin fiksusti speedrunnaamaan tää. Pitäisikö me laittaa se silleen? Speedrun. Sitten semmoinen tosi kisainen musiikki. Joo. Joo. Pakettina täältä irti, vaikka me todennäköisesti tullaan jonkin verta näistä karsimaan pois, koska kun me saadaan ne ehjänä irti ja ne tulee merkattuna tälleen, kuten esimerkiksi kaasuläppä ja kaasuläppä 2, niin, ja tässä oli esimerkiksi jakajapömpeli. Tässä lukee jakajapömpeli, me tiedetään, että se on tämä jakajapömpeli, mitä me ei tulla tarvimaan. Niin, se on meille paljon helpompi silloin karsia noista sähköistä kaikkea turhaa pois, kun me on merkattu alun perin ne, että mihin ne tulee. Sen sijaan, että me vaan arvailtaan sitten, missä me mennään. Musta tuntuu, että me kumminkin arvaillaan kaikki. Niin varmaan arvaillaankin. Ja jossain kohtaa niin tulee meidän hermo, kun on joku jäänyt merkkaamatta. Mutta Hei, jännitystä elämää. niin jännitystä elämää tässä. Vähän jännitystä parisuhteessa. Niin, sitä ei olekaan tarpeeksi. Kun oltiin tuo Alatalon Jorman kanssa silloin 89 Sinä sun vuonna. markkavuodet No taas. okei, niin sit. 01 syntynyt. Rasisti. Ei, mä oon vaan vanhempi. Ei, kun Lapsi. mä oon puoliksi Norjasta ja tää on nyt rasismia. Miten se on puoleksi rasismia? Mäkin on puoleksi Puolasta. Ei, mutta ei sitä lasketa. Mä kerkisin sanoa eka. Näitten pitäis tästä kyllä lähteä Vekka. No tää lähtee täältä näin. Tässä on nyt sun vuotava oorenko. Hei, olis noin helppoa vaihtaa? No joo. Mutta tässä nyt on se ongelma, että nyt sä voit tällaisena laittaa takas sillä. Tässä on hammastus, mikä sitten pyörittää ja valitsee, että mihin kohtaan se osuu tonne. Eli toi on nyt turha. Siellä lähti kuule pinnapultti kierteineen, ot helviti. Niin kuin Alexander Stubb skulle ha sagt. Niin se sanois sillä. Ei oo nauruasia. Niin on. Tää on jotenkin itse asiassa paljon nautinnollisempaa ruuvan lenkkiavaamilla tämmösiä muttereita, mitkä menis niinku räikäillä 2 sekunnissa, kun tulee semmoinen lievä ärsytys. Tiedätkö? Sitten me joudunkin muokkaamaan. Siis sun pitäisi maksaa mulle palkkaa jo tästä. Just. Mennyt pahaksi. Mut hei, tää tulee sun kanavalle. Joo.
Tosi kiva. Ja sit mä muokkaan. Mun omalle kanavalle tulee pitkä pätkää siitä, kun mulla vittuilla, kun mä rakennan autoa. Niin. Sitä Niin. jengi haluaa. No noin, siinä se on. Se meidän eka video oli about pelkkää sitä. No joo. Ja jengi tykkäs. Ja mehän annetaan, mitä jengi haluaa. Mallataanko Kobelko vihreäksi sun moottori? Ei. Okei. Mä ajattelin tumman punasta mun konehuone. Joo. Olisiko mitään? Sen mä voin kertoa ehkä. Auton väriä mä en kerro. Mielenkiintoista. Kyllä huomaa, että on vaihdettu vähän. Mitä? Pittade juman kautsi. Mitä? Kasketti helvetti. No niin, kerro terveiset. Terveiset. Kenelle haluat kertoa terveiset? Seppo Taalasmaa. Idoli. Mä oon tavannut sen. Sä et oo. Osaan mäkin tavata sen. S-E-P-P-O. Okei, näetkö? Laitetaanko vaikka? Hei, mä haluun adaptiivisen vakkarin. Sä sanoit, että se onnistuu. Älä yhtään yritä. Siis joo, teoriassahan semmoinen Sä sanoit, että se on helppo. No niin, eihän me tarvita kuvaa sensorit ja ohjelmoinnit sille. Niin. Sä Mun itse pitäis annat niinku mulle varmaan tän, 3 sanot ite kuukaudessa tän oppii idean 4 vuoden mulle. ohjelmoinnit. Sä annoit ideaa mulle. Juu, se olisi mahdollista, että täällä olisi hauskaakin joskus, mutta kun ei perkele vielä ole. Ensinnäkin niin 12. Me nyt puretaan tää imusarja vähän niinku palapalalta. Ja tämähän on niinku silleen aika helpon näköinen homma. Mitä se onkin, mutta täällä on tosi paljon tämmöisiä tehtaan alipaine sydämejä. Ja mehän ei tulla näistä niinku tyyli jo yhtäkään käyttämään. Meidän pitää nyt katsoa mihin ne menee. Tää menee esimerkiksi bensapaineen säätimelle, sitä me ei tulla tarvitsemaan. Me tehdään siihen omanlainen linjasto. Niin me nyt osalta puretaan tää imusarja. Nyt tässä on tää niinku kaasuläpän jälkeinen putket, en tiedä mikä toi on. Niin, otetaan se irti, sitten kun se on irti, niin saadaan taas vähän lisää tavaraa vekkaan. Ei kato, tää lähti, okei, pitikin sanoa näin rumasti. Tää nyt on vähän tämmöstä purkamista, mutta tää ei ole vielä niinku se, minkä takia ihmiset tilaa tätä kanavaa. Tai itse asiassa taitaa jopa ollakin tämmöstä turhanpäiväistä. Sidequest. Joo, nyt me halutaan, että tässä on mahdollisimman hyvä valotus tälleen ylhäältä ilman, että tää sokaisee mut koko aika, niin jos me tehdään silleen, että toi tulee tohon, toi tulee tosta vaikka noin, niin sitten me saadaan tähän ylös tälleen kivasti tää valo. Tää on köyhän miehen semmonen heksagon. Maksaa ihan sikana ne semmoset kasikkovalot vai mitkä ihmeet on. Ei kukaan tiedä mitä meillä on tuolla, paitsi kun mä Ei. näytän. Kato. Tadaa! Noniin, Tää on tosi hyvä. Noniin, niin. Niin. Kuka sanoi? Minä. Niin, minä. Aina vaan tää on nyt. No joo, ja nyt me ollaan saatu tästä tää suoja pois. Me napataan täältä. Se oli vähän huonosti kiinni nämä tulpajohdot. Noin. 5, 6, ei kun 5, 4, 3, 2 ja 1. Ja näin ollen me saamme auton jakajärjestelmän pois käytöstä. Tämänkin Eli voi toi- laittaa. Tää lähtee pois. Tää on tosi epätarkka, sillä tää nyt on, no se on vaikea selittää nopeasti, mutta tää on tosi epätarkka systeemi, niin ei sitä tarvita. Kato. Oplaa. Tosi hauskan näköinen. Mä olisin muuten ottanut sen tästä irti, mutta tää näyttää tältä. Joten ei oteta. Katalysaattoristakin saattaa saada ihan hyvän rahan. Tähän tuu katalysaattori. Tulee, mutta ei tollasta. Okei. Nyt se on tuolta irti. Otetaan tää tästä, me saadaan vähän tilaa lisää. Tää on hauska, hyvin usein nämä alkuperäiset imusarjat on tosi monella tapaa tuettuja, ettei ne varmastikaan ota värinästä itteensä, mikä nyt on ihan hyvä, mutta mun mielestä tää on vähän ekstreme tapaus laittaa tänne tämmöiset niinku hemmetin isot tuennat. Ei tässä ole niinku mitään järkeä.
tää nyt on vähän tämmöstä pelkkää purkamista ja availua, mutta kyllä me tässä niinku aika hyvin saadaan aikaiseksi. Useimmiten jos teillä on tämmöisiä letkukarallisia liittimiä, niin hyvä kikka ennen kuin te lähdette vaan rykin niitä auki on se, että te vähän pyöritätte niitä käsillä suuntaan tai toiseen, niin sitten se saa kaikki roskat liikkeelle ja näin ollen tääkin lähti irti. Näissä on tämmönen kara, mikä pitää se kovaa kiinni. Niin. Sulle sukeltaisin helmeen. Nyt jos joku jostain kumman syystä haluaisi non-VVT-IGE-moottorin näitä alkuperäisiä osia, niin hyvin iso osa näistä lähtee pois. Jos tekee vaikka tosi pienellä budjetilla rakentaa tällaista Supraa, niin tostahan saisi periaatteessa imusarjasta tehtyä plenumin itsellensä ja näin poispäin. Niin jos on tarve, niin ottakaa meihin yhteyttä sosiaalisen median kautta. Katsotaas tuolta. Nyt kun me on alumiinin osa ja siihen laittaa tämmöisen metallisen kierteen, niin tää metalli tai tää musta rauta on niin paljon kovempi kuin se alumiini. Se alumiini on pehmeätä. Niin tää musta rauta jämähtää paljon kovemminkin toisiinsa ja näin ollen. Me lähtee koko vitun pultti irti eikä toi mutteri. Joo, lähdepä nyt. Ja sit kun te näette, niin täällä on kaiken maailman piuhoja tiellä, niin täältä on tosi kiva pyörittää. Noniin. Nyt lähti koko höskä irti. Noin. Ja tää on nyt. Täältä tulee letku, joka tulee tähän. Joka menee tonne jakoon. Miksi on öljy sisällä? No sun moottori ei oo ollut hirviän terve. Eli sillä ei kuulu olla. Ei. Joo, me tehdään silleen, että tää lähtee tästä. Kanssa. Mitä? Mietinkin kanssa, että ettei ehkä. Joo, ei. Sen öljyn kuuluu olla siellä niinku moottorin sisällä. Miten sitä pääsee tonne? Kuohutusletkun kautta. Ei se maailma siihen kaudesta nyt vähän on, mutta eipä se kuulu silleen hirveitä määriä olla. Tehdään nyt noin. Hauskan näköinen. Mielenkiintoinen. Joo. Nyt me ollaan saatu kaikki pultit pois tästä ensimmäisestä venttiilikopasta tai pakopuolen venttiilikopasta. Sinne tulee tehtaalta tämmönen pelti ja ne tulpanhatut sitten istuu niinku tähän päälle. Tää on ihan kiva taitossysteemi, tää on vaan hemmetin ruma ja se ei edes pidä tiiviinä, niin me tullaan todennäköisesti laserleikkaamaan tohon semmonen vähän kivempi. Mut nyt me napataan kopat irti normitilanteessa. Teillä ei saa näyttää näin likaiselta kaikki, jos te tätä teette silleen, että koko moottori ei pureta, mutta tälle varovasti voi vähän avittaa. Täällä ylhäällä näkyy pieni tommonen huohotijärjestelmä, tuolla on pieni sihti ja tommonen verkko. Aika paljon vanhaa likasta öljyä, mutta nokka-akselit näyttäisi nopealla vilkaisulla olevan ihan fiksussa kunnossa, niissä ei ole mitään moitittavaa. Tää on aina yhtä palkitsevaa saada nämä kopat ekan kerran nostettua pois. Ne pitää kivan tommosen irtoamisäänen. Ja nyt varovasti. Koitetaan olla naarmuttamatta yhtään mitään. Täälläkin on vanhaa pinttynyttä öljyä, mutta yllättävän fiksussa kunnossa. Mutta nyt meillä on nää auki, niin me saadaan tästä pidettyä vastaan, kun me avataan noi nokkapukkien rattaat, ja sitten me saadaan tästä tää koppavekka, ja me ollaan tosi tyytyväisiä. No niin, nyt kun te näette, niin me ollaan tässä irrottamassa pakonokka-akselin hammaspyörää, tai hihnapyörää, ei hammaspyörää. Niin pulttipyssy olisi periaatteessa siitä hyvä, että saisi nopeasti sen iskun. Meillä ei semmoista nyt ole.
Niin me tehdään ihan silleen, että meillä on yksi, joka pitää tästä nokkaakselista kiinni vastaan. Ja sitten lähtee kun tosta täpättää. 1, 2, 3. Sådär. Noin. Ja nyt kun me pidettiin tuosta nokkaakselista vastaan, niin me ei tehty mitään tuhoa. Sen olisi periaatteessa kyllä voinut jättää lojumaan tuohon niin kannen reunaa vasten, mutta ei se nyt ihan hirveän suositeltavaa ole, joten me päätettiin tehdä näin. Nyt me saadaan täältä kivasti irti toi hihnapyörä. No, hihnakin tulee tuossa samalla. Joo, nyt se on irti. Nämä on aika keposia helppoa, jos tämän pudottaa maahan, niin tää todennäköisesti halkee, joten ei tehdä sitä. Nyt me ollaan annettu pari kertaa vasaralla tohon tommosia ystävällisiä naputuksia. Ja nyt varovasti pois. Joo, katos. On tänne joku joskus laittanut näköjään gasketit. Ja niin kuin älyttömän kokoinen tää imusarjan putki. Toi on varmaan joku 50 milliä tai jotain. About sisen mitalta. Jotkut näitäkin ottaa auki ja porttaa, mutta mä ajattelin, mä vähän jo panikoin tossa, kun pitää ottaa naksan nyt noin. Pitää ottaa bensalinjat irti, mutta sillä ei ollutkaan niin iso merkitystä, sillä ne saa aika kivasti, tässä on tämmöiset banjot, niin otetaan ne vaan pois, niin saadaan kiskovekka. Jos rakentaa auton tälle alusta loppuun, niin alkuperäisiä sähköjä ei hirveän paljon kannata käyttää. Kannattaa karsia kaikki mahdollinen pois, minkä vaan järkevästi pois sieltä saa. Mutta katsotaan mitä me keksitään. Nyt meillä on sähkösarja irti. Me saadaan bensakisko tosta vekka. Paino tuon suuttimen takaisin, ettei tuu polttoainetta ulos. Joku saattaisi miettiä, että nythän me voidaan laittaa semmoinen siisti AN tuning bensakisko. Niinhän me voitaskin, mutta tommonen tehtaan bensakisko on todella hyvä ja en ole ikinä kuullut, että olisi jäänyt siitäkin. Ehkä varmaan jossain 1000 hevosvoiman romussa niin saattaa jäädä, mutta me laitetaan tuo alkuperäinen bensakisko takaisin. Mutta ei se hienoa, mutta me ei tarvi muuttaa hirveästi mitään silloin. Vaihtaa letkut vaan. Käytiin syömässä. Sen jälkeen mä otin tuolta tuon imusarjan rääpäleen irti. Siellä oli ihan uskomaton määrä kaiken maailman piuhoja ja tällaisia, mitkä piti saada vekka. Toi oli ehkä yksi elämäni. Paljon kiroilua ruotsiksi. Joo, onneksi me ei saatu kuvattua. Vihaisia ruotsinkielisiä sanoja. Joo. Havresaure, joo. Helvetä. Joo, niin tää rupeaa pikkuhiljaa purkaantuu. Meillä on myös pakosarjan pultit tuolta putken päästä irti. Eli saadaan kohta sarjatkin vekka. Tehostimen pitäisi lähteä tästä ihan näin. Me vähän sumplitaan vielä, että laitetaanko me tää takaisin vai laitetaanko me sähköinen tehostin tän sijaan. Mutta se pitää vielä katsoa. Se olisi kiva laittaa tää aika ruma ja saadaan tosi kliini tosta hihnapyörälinjasta. Joo. Meillä ei myöskään ole pulttipyssyä tänään käytössä, me ei saada tuota damperipyörää irti. Mutta pitäisikö me ottaa tää ilmastoinen? Miksei me nyt oteta tätä pakosarjaa irti tuolta? No siis, joo, mä ajattelin, että jos haluat. Okay. Ota se nyt sinne Otas samalla. Ota sitä. Mä nyt tässä. Sä vaan nyt oot siinä ja kuvailet. Ei. Noin. Tää on tosi mielenkiintoinen. Ja nyt vinkki vitonen, josta teette pakosarjoja, ei välttämättä tämmöiseen Toyotaan, mutta esimerkiksi BMWn M5X-sarjan moottoriin, niin suosittelen lyhentämään näitä pinnapultteja, sillä niiden ei tarvitse tulla 30 mm sylinteristä tai sylinterikannen pinnasta pois, niin sitten kun te saatte sen pinnapultin just saman mittaiseksi, kun teillä on vaikka sarjanlaippa ja mutteria vähän päälle, niin sit se on sillä aika kiva laittaa sinne. Joo. Mä teen mitä mä kuvaan sun naamaa vai No kuvaa nyt. Teillä kaikki haluaa nähdä enemmän. No just. Mut joo, venttiilikoneisto näytti yllättävän siistiltä, mikä on kiva. Jes, mä oon tehnyt jotain oikein. Okei. Eikö mä oon tehnyt sit jotain oikein?
No, siis joo. Mitä? Se voisi olla pahemmassa kunnossa. Joo, mut ja se mä on. oon avannut sen kerran ja putsanut sen. Niin, no joo, no sitten sä oot tehnyt jotain oikein. Niin. Putsannut se hyvin. Mä en sano, että tuolla on ollut kaiken näköistä. Silloin kun mä avasin, niin tuolla oli kaikkien välissä. Se voi koskaan olla musta ylpeä. Oon mä välillä. Sä olit yksi päivä hiljaa, se oli semmonen hetki, kun mä olin tosi... Älä lyö, please. Katsotaan sit, kun päästään. Joudutaan itse asiassa lopettaa tältä päivää. Tässähän on ihan uskomaton määrä nyt tilaa. Tänne saisi tosi monta holsettia, jos semmosella haluaisi ajaa. Mikä tänne tulee? Todennäköisesti Pulsarin ahdim. Miksi just se? Mä en ymmärrä näistä mitään. Ne on yllättävän fiksun hintaisia. Niitä saa V-pantapesällä. Tykkään V-pantapesästä tosi paljon. Noin fiksun kokoisia. Ei ole mitään hirveän isoa lägiä. Ja... Miksi semmoista ei käyttäisi? Jos olisi tosi röökinen jätkä, niin tekisi silleen, että laittaisi täältä vaan putket ylös ahtimelle. Sekin toimisi, mutta se ei olisi hirveän hyvä. Ei sä et on niin röökiä. No en ihan niin. No nythän tää lähtee tästä ihan kivasti. Joo. No niin. On toi irti. Nyt tää on aika vapaa. Tää ei oo ihan samanlainen mun mielestä kuin mun. Katsotaan. Onko tää sama laippajako? Okei. Okay. No niin, aletaanko nyt rakentaa takaisin? Joo. Mielenkiintoista. Kattokaa tätä. Tää on mun uusi teknologia. Tai uusinta teknologiaa. Tuosta upotetaan putki tosta läpitte. On ajettu tosi isoksi. Ja sitten se upotetaan läpi, sitten sulatetaan tosta sisältä. Ja sitten kun se laitetaan tänne näin, nyt joku on silleen, että se kudistaa pakokanavaa. Niin tästä kun me kokeillaan, niin tää on niinku silti isompi kuin mitä se pakokanava on. Joten tää on ihan kiva. Mä käytän nykyään hyvin pitkälti kaikissa sarjoissa, mihin onnistuu tehdä tämmönen upotus, niin käytän tätä samaa ideologiaa. Wow. Joo. Jos te olette avaamassa teidän ilmastoinnin linjoja, niin tehkää se vain, jos olette aivan varmoja siitä, että siellä linjassa ei ole yhtään ilmastointinestettä. Sillä se on aikamoista myrkkyä, joten sitä ei kannata hirveästi hengitellä. Täällä on näköjään tosi hemmetin hyvä kierre. Joku se olisi mennyt. Se meni poikki. Noin. Mä en tiennyt, että tuolla on tommonen erillinen. Joo, nyt. Tää on vielä kiinni, mutta... Ai kato joo, täällä on muuten edessäkin on jelmas vielä. Mut nää on varmaan kasit. Joo. Tämähän olisi siis... Tää ilmastointi on semmonen juttu... Se on alkanut siitä se trendi, kun ihmiset ottaa näitä pois. Just kun rakentaa vaikka jonkun turboahdetun auton tai jotain, tai tosi tehokkaan vaparin, niin se, että ilmastointi otetaan poishan on alkanut siitä, koska nyt jos te mietitte, moniurahihna pyörittää sitä ilmastoinnin kompuraa. Ja periaatteessa joka ikinen lisäjuttu, minkä sä laitat tuohon moniurahihnan linjalle pyöritettäväksi, niin vie aina teoriassa jonkun vertakin tehoa pois loppupäässä. Eli periaatteessa tässä, jos ei olisi oikeastaan niinku mitään muuta kuin laturi, niin olisi semmoinen tosi hyvä tilanne. Vähän niin kuin jokkismiehellä. Niillä ei ole sitäkään. Niillä on vaan se ja sitten joku tehosti ja sitten se on tyyli siinä. Tää on nyt vähän jumiami. Kattokaas kun täältä reunasta se on ihan irti. Mutta... Mut jos on sillä, että sun pitää just nostaa se yksi, että sä saat sen täysin. No joo, mä taidan nappaa täältäkin ton linjan vähän pois. Tässä napataan tästä vaikka toi. Noin. Noin. Näin. Tässä on meidän ilmastoinnin jäähytyskenno. Me lopetellaan tältä päivää. Tai no, tältä päiviltä. Ja kiitos kun katselit. Ja muista tykkää ja tilaa kanava. Heippa. Sanoit sä heippa. Heippa. Tuo oli niin pakotettu. Tuo oli ihan järkyttävä, sanoppa uudestaan. Kiitos kun katsoitte videon. Fittaskai sehän. En minä tiedä. Kiitos. Hyvää yötä. Terveisin Osmo.
on hyvä.